No niin, tervetuloa Savonlinnan vauhtikisojen näytösajojen rataesittelyyn. Puikossa on Tiaisen Ari ja Hanski höpöttelee tässä. Elikkä varikot ovat kuten ennenkin Etelä-Savon auton pihaa plus Andritsin kentät, jossa on sähkötolpat. Sähköä saa siellä. Ja lähtö on nyt aivan päinvastoin, eli lähdemme myötäpäivään ajamaan tätä Karjalan tietä, ja Karjalan tie on käytössämme ainoastaan tämä oikea 2 kaistaa. Nyt lähestymme yhteistyökumppanimme Savon Hovia, joka on erittäin edullinen ja miellyttävä hyvä ruokapaikka. Ei yllätä nälkä eikä pienjanokka. Tässä tulee semmonen kiperä paikka, eli mennään vähän peräkannaa eteenpäin, muuten tullaan tungosta. No niin, ollaan valtatie 14 ja hirveän kahea laakee alkoi tässä ensimmäisenä etteemme tulla. Ja nyt tästä alkaen keskikaistahan puolitetaan ja Punkaharjulle menevä liikenne ajaa vieressämme. Ei siis tule vastaan tulevaa liikennettä. Lähestymme Mertalan risteystä, jonne tietenkin käännellään tänne oikealle päin ja tulee taas pikkusen ahtaan livakka 1 kaistan mentävä reikä ja sitten tästä puolitetaan jälleen tie, että pääsee tonne kaupunkiin ja kaupungista poispäin menemään. Ja tuossa oikealla oleva supermarketti niin kielti meitä ajelemasta sitten 12 aikaa ja sen jälkeen niin sen takia vähän ennakkoa. Ja tässä on kapea paikka kanssa. No niin, tästä kanttareitten yli pikkuhiljaa hienosti. On siinä lapsille kertomista ja ahasta on vähän tässäkin kohdassa. Tässä ylämäki, mikä on edessämme, on meidän kokonaan käytössä aina tonne mäen päälle. Jossa sitten taas kohta sanon, tulee taas tien puolituksia ja liikenneohjausta vähän sinne sun tänne. Kunhan me pysytään tällä omalla kaistalla, niin ne toisetkin pyrkii pysymään omalla. No niin, tässä tulee semmonen kinkkinen paikka, että saadaan liikenne solumaan puolin ja toisin. Tässä tulee se puolitus niin varovasti. Ja niin, ja nyt tullaan niin tiukkaan mutkaan, että vähänkin livakempaa jos lasettelua, niin tulo takapyörä kahtelee vierelle. Nätisti vaan nätisti. Ja niin, sitten alkaa semmonen pikkunen pikataivalle. Ei ole kuin 1,5 kilometriä suoraan se. Vähän niin kuin Hanskin painajaisessa pojat on sanonut sitä, mutta rakennellaan sinne semmosia hiasteita ettei, että joka kierroksella tahtoo tulla yllätyksenä joku, että vaikka se miten sitä kypäri remmi tuolla kutkuttaa hirveästi leuva alla, kääntee kahvoa ja painoa lätkeen, niin mennään nätisti, kunhan tämähän on semmonen näytösajo eikä mikään nopeuskilpailu. Lauantai-ohjelmasta sen verran, että varikon rannastahan lähtee 2 kappaletta risteilyaluksia siniselle Saimalle liplottelee ja siellä me tunnin verran männään. Ja alukset rantautuu Olavinlinnan takaporttiin, josta päästään suoraan omana ryhmänä Olavinlinnan kierrokselle, missä meillä on omat oppaat varattu. Ja käydään kierros ja sieltä pääsee kauniita rantateitä, vanhaa Kyrönsalmen siltaa kävelee pois, tai toinen alus jää vielä päivystämään, että kuka ei kehtoo vähän yli 100 kilometriä kävellä.
Siellä on aluksilla on sitten A-oikeudet vai on kuullut, että moottorimiehet ei paljon käytä, mutta kaiken varmuuden vuosi on semmoistakin tehty ja pientä purtavoa. Voi olla näitä meidän lörtsyjäkin. Ratahan on 4,8 kilometriä pitkä, se ajetaan 3 kertaan, eli ajoaika kautta matka on aivan sama kuin vanhoissa näytösajoissa. Ja formuloiden autojen tullessa maaliin, niin kaikki pyörät liittyy ja ajetaan perinteinen kunniakierros, joka päättyy varikkoon. No niin, meillä on tunnelkin tiellä vähän niin kuin Monacossa, ei ole yhtä pitkä. Enkä ole muuten itse rakentanut näitä kaarteita, kun kallistellaan vähän tuonne vasempaan vähän liikaa, että kannattaa varoja. Tää Tuokkola-silta, tämähän on semmonen jympsynen ja kaiteetkin on kestänyt sovaruntelukset. Kannattaa kanssa kahdella hyvin rauhallisesti. Ja joka lähdön jälkeen, eli 2 moottoripyörän lähdön jälkeen, tässä on maali ja maaliin kaaretaan vasempaan. Ja sitten nämä muistomitalit jaamme kello 12 jälkeen varikossa kaiken kanssa nähden, jolloin kello 13.00 alkaa esiintyä Bilebändin Suomen mestaruusyhtye Lipsaset. Kannattaa katsoa vaikka lipsaset.com, niin siinä alkaa vipattaa tuo jalaka, kun soittava tullut. Nyt tullut näköjään minulle puhelu, että ei kun hirveän paljon. Tervetuloa Savonlinnaan viihtymään kanssamme. Yritämme pitää teistä hyvän huolen. Tervetuloa!